Uusia puoli metriä, 96.5 metres for Slovenia and Bokrač. Takes the ninth position with points 58.1, Nevis is Kibaris with 1 pistettä ja Bokrač 9. Sitten vuoro numero 15. Next man on the game, number 15 from Bulgaria. Yeah.
Shabini currently 7th with points 102.1. Sadakok Stukur to be set up. Yalam Shabini, 7th. Number 21 from Canada, Mackenzie Boyd Gloves.
Southeast Bay New Leisure Group Centre on the ball then, with total points 97.3, currently 12. That box contains one number 27, Piotr Tula, to our forward. Santa Cruz here with a car exam point of entry at 128.5 meters. Piotr Tula, forward. Ja kyllä tuosta tekniikasta pitää myöskin arvostelu tuomareita. Katsotaan mitkä ovat tulleet kärkipisteet. Tula takes the lead with points 124.4. 124.4 ovat tulleet kärkipisteet. Valinta tällä hetkellä kolmantena. Tällä viedetään kokemusta muuhun, vai 28. Andreas Koffer, Itävalta, Austria. Sata 20 ja puoli metriä, 120.5 meters. Currently 6th with points 108.3, Sano Kaleksan pikku 3 pistettä ja Kofferin tällä hetkellä 6. paikalla. Numero 29, number 29, from Norway, Tom Hille, Norja. Se kattaa lopulta aina 124 metriin, 124 meters. Sata 12.3 pistettä menee neljänneksi, heti Larilla perään, 34, 112.3. Ja tätä väkikierrettä tulee kokeneempaa kalakkia edustaa myöskin seuraava tsekki hyppääjä numero 30, next up number 30 from Czech Republic, Jano Čura. Tulee palon palaa siellä. Matro joutui odottelemaan vuoroaan. Tuulet eivät kovin kovat ole tuossa kukulla, mutta tasaisia olosuhteita kun haetaan, niin hieman joutuu siellä nyt tsekki hyppää ja odottelemaan kovaa hyppyvuoroa. Kyllässä Kujavalla, Rito Hille, Asenvalti, siinä viiden kärki tässä karsista kilpailussa. Kuljettajana vuorokka 7. Kofferin 8. Kofferin 9. Tochimoto ja Ito jaetulla sijalla. Siinä 10 parhaan listaa tästä karsista kilpailusta, kun näin on. Sillä kentän palo palaa ja tarkoittaa sitä, että Jarva Čura saa luvan astua istua puomille. Jarva Čura, tsekki. Pidetään yllä ja hyvää tunnelmaa.
tsekkiläisyys pääsee joutuu vielä odottelemaan, että tuo punainen valonta tuomista, se näkyy hyvin myöskin tänne mäki mohtuu, ja se kun muuttuu keltaiseksi, niin silloin on ollut meidän lupa ympäillä mennä siihen omaa vuoroa odottelemaan ja vihreä valo kun palaa, niin silloin sieltä on lähdettävä heti kun valmentajalla lippu heilahtaa ja lippulupa helviää. Ja näin siellä keltainen valo palaa, eli tsekki jälleen tuomille. Jakatsura, tsekki, check, revalu. Lisää tsekkihyppääjiä vuorossa numero 31 ja numero 31 Lukas Laa.